Terve vaan, rakkaat katselijat, ja edellisellä kerralla, kun tässä introssa sanoin, että on vuorossa jo 12 osa, niin ei suinkaan. Korjaan 12 viikko ei suinkaan, vaan nyt on vasta 12 viikko tätä dieettiä jäljellä. Tai siis takana, en tiedä itsekään mistä puhuu. Sen verran kauan on tätä dieettiä jo pitänyt. Ja 13 osa vuorossa tätä laihisvlogia. Tämä viikko täytyy kyllä sanoa, että tämä kulunut viikko, niin ei pitäisi ainakaan syömisen suhteen olla semmoinen, että nyt sitä painoa ei olisi tippunut. Säännöllinen aamuvuoroviikko takana, pystynyt pitää syömistä huomattavasti tämmöisenä säännöllisempänä, vaikka toki oman työni tämmöiset niin kuin normityöpäivät, niin ne ei suinkaan ole säännöllisiä, että tosiaan syömään voi päästä siinä 10 ja kello 2 välillä suurin piirtein, ja justiin tämmöistä heittoa on ollutkin siinä viikon varrella. Mutta muuten on kyllä siinä mielessä pysynyt rotissa, että en ole mitään aivan hirveitä mässyjä vetänyt. Eilen toki oli vähän semmoinen tilanne, että jouduin vähän taas syömään tyttäreltä jääneitä herkkuja, mutta niin se on yksi tämmöinen asia, mikä vaan on osa meikäläistä ilmeisestikin, ja sen kanssa täytyy vain elää. Tuli löydettyä myös kaapin kätköistä, tuolta keittiön kaapista, kulkeutunut tuolta vanhasta asunnosta Etelä-Suomessa, kun asustettiin, niin tämmösiä XLS Medical, tämmösiä pulvereita, semmosia vähän niin kuin olisi kahviin laitettavia, semmosia sokeri tämmösiä kääröjä, mitkä avataan, hienoa sokeria, mitä nyt ikinä ovatkaan, niin semmosia löytyy, eli tosiaan siinä tulvahtikin mieleen semmonen asia, että aijaa, että kaikenlaista sitä onkin tullut kokeiltua tämän painon pudotuksen nimissä, eli tosiaan siinä on vissiin semmonen valmiste kyseessä, jossa niin kuin tämän jonkinlaisen, mikähän se on, litramiini kuitu tai joku tällainen, joka pitäisi ilmeisesti sitoa rasvaa tuolla sisäelimissä sitten, kun menee maassa ja suolistossa menee tämä ruoka, minkä sä oot syönyt, niin tosiaan kun ruokailun päälle otat tätä litramiini valmistetta XLS Medicalia, niin se sitoo sen ja sitten poistuu ilmeisestikin sitten pöntöllä käydessä tämä ylimääräinen, ja lisää kylläisyyden tunnetta ja tällaista näin, niin laihdut sitten. Hirveä määrä, siis varmaan 100 semmoista pussia siellä oli tätä XLS Medicalia, ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä sitä on ollut vaan höynä. Toki se kuulostaa todella hyvältä, että joo, paino tippuu, ja onhan niitä mainostettu telkkarissakin, että ai että -9 kiloa olen saanut pois tällä litramiini jauheella ja niin edespäin, mutta omissa kirjoissani tosiaan, kun sitä kokeilin, niin aivan huijausta. Toki söin kuin hevonen siinä sen XLS Medicalin käyttämisen aikana, että ehkä se saattoi kuitenkin olla se syy, minkä takia en laihtunut, eikä suinkaan XLS Medicalin huonous. Mutta tosiaan siis siinä oli vaan, teki tosiasiaksi se, että millään tämmöisellä laihdutusvalmisteella ei yksistään onneen päästä. Että vaikka on noita laihiskeittoja ja patukoita, on tämänkin dietin alkuaikoina vetänyt, niin se, että sen jälkeen, kun jossakin vaiheessa pitäisi kuitenkin pystyä syömään myös muuta ruokaa kuin niitä, niin se ei ole semmoinen pysyvä ja kestävä vaihtoehto. Mutta joka tapauksessa nyt 12 viikkoa, eli melkein 3 kuukautta ollaan pudotettu painoa vuoden alusta, ja nyt on aika katsoa, että paljonko sieltä nyt on taas lähtenyt. Haluaisin uskoa, että sieltä on lähtenyt jotakin. Ei ole vielä yhtä ainutta ollut,
ollut semmoista tuota niin laihisvlogiosaa, että ei olisi mitään tippunut. Elikkä tänne vaan poditestiin lähdetään ja toivotaan parasta. 200 grammaa ainoastaan oli edellisellä kerralla tippunut ja siitä tiesinkin sitten sen, että täytyy tehdä jonkinlainen ryhtiliike tässä ja sellaisen olen mielestäni tehnyt. Ja katsotaan nyt, että onko se yhtään kantanut sitten hedelmää. Jälleen kerran nämä tylsät muodollisuudet, eli tosiaan tämä alkubalanssitesti ja sen jälkeen sitten vasta nähdään, että mikä se on se todellisuus nyt tällä kertaa. Onko mennyt alaspäin ja kuinka paljon ja mikä on BMI? Läheneekö jo normaalia? Ylipainoahan varmasti on vielä kovasti. Ui, sinne tuli nojattua aivan liikaa. Pitäisikö tehdä sitten, kun tämä dietti on loppu, niin kooste tästä, että missä kohtaa se on ollut se Center of Gravity. Mitäs vinkkejä? Ei antanut mitään vinkkejä. Mutta tiputus on 30 BMI:stä, eli 0,9 kiloa. Joo, kyllä se täytyy nyt vaan ottaa tämmönen nyt asenne tähän, että näin se vaan täytyy olla, että nyt tämä ollaan saavutettu semmoinen kriittinen massa niin sanotusti, että nyt se vaikka kuinka yrittäisi tehdä ryhtiliikkeitä ja luoda sitä kalorivajetta ja niin edespäin, niin ei se vaan sitä kiloa ja siitä yli niin todennäköisesti aivan hirveästi tipahda, jos ei tee jotakin aivan uskomattomia kuntoiluelämän muutoksia. Eli tosiaan, että lisäisi sitä kalorivajetta vielä tämän niin kuin normaalin päiväkulutuksen ylitte. Sellainen on nyt tämä konsensus ja kyllähän sitä täytyy raskaasti harkita sitä, että nyt ruvetaan käymään lenkillä paria kertaa nyt aluksi viikossa ja sitten ehkä enemmänkin jatkossa. Mutta olen varmaan sanonut sen aikaisemminkin, niin jännittää se liikunnan aloittaminen siinä, että kun en kumminkaan aina kerkeä liikkua, niin että tulisi sitten sitä reboundia tai sitten se hidastuisi se painon pudotus, jos en kerkeä siellä käydä siellä lenkillä. Joka tapauksessa voin olla tyytyväinen, tämä oli melkein 5 kertaa enemmän tiputettu kuin mitä edellisellä kerralla, että kohta päästään jo sitten tuonne BMI alle 29 ja se on taas pitkästä aikaa tosiaan siellä ole ollut sitten 2013 päivien. Sinne se laskee ja katsotaanpas paljonko meillä nyt on. Tasan 4 kiloa pitäisi tiputtaa ja 41 päivää on siihen aikaan. Se voi olla, että me ei ihan ehditä siihen tavoitteeseen, ellei nyt sitten tosiaan ruveta kovasti jumppailemaan. En halua muuttaa kuitenkaan. Ja nyt sitten Wii-Fit-ikä yritetään saada parempi kuin edellisellä kerralla. Se oli aika surkea suoritus kyllä. Katsotaan mikä tulee. Walking test. Tätä ei olekaan ollut pitkään aikaan. Tiedä, miten tämäkin nyt sitten, miten tämä oikein laskee sen. Okei, nojasin vasemmalle aivan liikaa. Taisi jäädä pikkusen päälle tuosta siitä, että piti nojata tuonne taaksepäin, niin, tai tuonne vasemmalle päin siinä pikkusen siinä Center of Gravity-testissä, niin jäi pikkusen päälle.
Ai että, pitää ensi kerralla oikein muistaa tuo, että ei ota mitään liikettä sinne suuntaan. Niin, tämä on nyt tämä memoritesti, joka meni edellisellä kerralla aivan jäätävän mahtavasti, niin... Niin, katsotaanpa nyt sitten, että mitä saadaan tällä kertaa. Ai niin. Ei ku... Joo, kyllä. Unohdin jo, että mitä tässä pitää tehdä. Se oli, että jos tuo oli isompi, niin piti istahtaa. Niinhän se olikin. Noinhan se olikin. Joo, kyllä. Ai että, unohdin kokonaan, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Oi että, ei ollut läheskään yhtä hyvä suoritus kuin edellisellä kerralla. Kyllä tässä nyt vaan täytyy todeta tulleensa vanhaksi. Ei voi muuta päätellä tästä. Joo. Kyllä se voi olla, että tietysti... Että on ihan aidostikin tuossa ryhdissä ja johonkin päin tuota niin tämän kehon painon painottumisessa, niin voihan siinä olla jotakin ongelmia ihan oikeastikin, mutta tuota, nyt pitää laittaa kyllä sen piikkiin, että tosiaan nojasin jo valmiiksi vasemmalle liikaa. Täytyy muuten tehdä sillä lailla seuraavalla kerralla, kun on yrittänyt saada sitä Center of Gravityä niin kuin fiilungilla päälle, niin en kyllä seuraavalla kerralla en sitä tee. Täytyy ihan tuota niin katsoa, että missä se todellisuudessa on se. Ei tuota niin täydy lähteä tuolle huijauksen tielle enää. Ei saa huijata itseensä. Se on vähän niin kuin dietin kanssa, että ei sitä niin kuin huijaamalla niitä tuloksia saa, että syöt salaa tai muuten vaan laiminlyöt sitä ajatusta, mitä oot niin kuin oot päättänyt suorittaa, niin eihän sitä mitään tuu. Edellisellä kerralla ei katsottu edes tätä tuota graafia täällä. Nyt voidaan täältä kurkata taas tämä, että mistä on lähdetty. Se on hienoa, että se on siellä ylhäällä. Ja 86,3 kiloa seuraavalla kerralla toivottavasti pääsemme sen alle. Ja siellä se maali häämöttää 82 pinnassa. Siinä olisi kyllä todella korkea. 84 kiloa kuitenkin on se, paljonko painoin silloin, kun tuolta armeijan harmaista kotiuduin, niin se on ainakin semmoinen yksi rajapyykki, mitä kovasti odotan. Siitä sitten vielä tiputin tuonne 72 siinä 2007 vuonna. Se on matalin, mitä aikuisiällä koskaan on painoni ollut. Mutta tuota niin se taitaa itse asiassa olla just lähellä sitä meikäläisen pituuteen mitoitettua sitä normaalipainon rajaa, jos ei aivan väärin mene. Mutta normaalipainoonkin on, sinne on pitkä ja kivinen tie, kun ajattelee silleen, että nyt mennään tuolla, että lihavuus, tuo obesiteetti, niin se kuitenkin vielä kummittelee noin lähellä tuolla. Mutta, jännä tässä häiriö, Wifit Age on pikkusen täältä heitellyt tästä, voimme katsoa, että se on menossa tuonne korkeammalle koko ajan, mutta... Edelleenkään ei aina tässä häiritä. Semmoinen pieni ilmoitusluontoinen asia, että mittasin tuon vyötärön ympäryksen ennen kuin aloitin tämän kertaisen harjoituksen. Ja voin ilolla ilmoittaa, että se on alle metrin, 99 senttiä. Eli kun päästään siihen 95 ja sen alle, niin ollaan kaikkien tämmöisten käypähoitosuositusten mukaisesti sitten... taas sellaisessa kuosissa, että ei ole tuo metabolinen oireyhtymä kummittelemassa ihan nurkan takana.
Mutta kiitos seuraamisesta. Olen ihan tyytyväinen, vaikka olikin alle kilon tiputus, mutta kuitenkin enemmän kuin edellisellä kerralla. Katsotaan, saanko nyt sitä lenkkiä lisättyä, koska sitä täytyy lisätä, jos meinaa oikeasti saada jonkinlaisia vielä isompia tuloksia aikaan. Mutta tällä kertaa täältä tähän ja moi!